Sieltä sitä fotonipommitetaan D-vitamiinia meihin ihmisiin. Aurinkokunnan suuri fuusioreaktori. Aurinko, mieti! Jos toi energia tuolta saatais kerättyä fiksusti talteen, se ratkaisis meidän energiakysymykset. Ja tämän mun 15 sekunnin lätinän aikana tuolta auringosta tuli energiaa maapallolle niin paljon, että sillä kattais vuorokaudeksi koko maapallon energian tarpeen. Let's make aurinko great again! Eihän tää viitsimeininki tälleen Suomessa elokuussa ihan sama oo kuin Miamissa, mut hei, aurinko paistaa. Energiaa tulee. Mä oon Aki Linnanahde, perusluonteeltani utelias toimittaja. Mediassa on nykyään aika paljon ilmastoon liittyviä kauhuskenaarioita, ja mä lähdin katsomaan, onks tilanne oikeesti niin synkkä. Ja eihän se ole. Tässä ohjelmassa mä selvitän, miten niitä hiilidioksidipäästöjä vähennetään. Ja koska en ihan aina ollut koulun fysiikan tunneilla hereillä, otin mukaani Janne Käpylehden. Aurinkoenergia on uusiutuva, mutta ei mikään uusi energiamuoto. Ensimmäinen aurinkokenno alkoi toimia vuonna 1883. Aurinkopaneelit tuottivat avaruustutkimuksessa sähköä jo Neil Armstrongin kuulennolla, mutta maan päällä alkoi tapahtua vasta vuonna 1995. Never forget. Silloin vapautui suuri määrä alan patentteja ja Piin tutkimus otti yhtä isoja harppauksia kuin suomalainen jääkiekko. Se on siinä. On siis korkea aika käydä tutustumassa, mitä näillä paneeleilla tänä päivänä tehdään. Ja sehän tapahtuu ihan Pirkanmaalla. Nämä aurinkopaneelit mielletään helposti vähän sellaiseksi kesämykkien näpertelyksi. Mutta näinhän asianlaita ei ole. Ei voi olla totta. Toni! No terve Aki. Hienoa, että pääsit Lempäälässä käymään. Niin kuin näen, niin tämä ei todellakaan ole enää mitään kesämykkien näpertelyä, vaan puhutaan jo megawattikokoluokasta. Paljonko esimerkiksi tämmöinen määrä paneeleita, niin miten näistä niin kuin, mitä näistä oikein saa tehdä? Joo, siis eli 2 megawattin kentät, mitä meillä on nyt 2 kappaletta, on. Siitä tulee se 4 megawattia niin kuin paneeliteho ja tuommoinen 3,6 megawattia, mitä me näkyy sit oikeasti tuolla johdopäässä, kun nämä on yhdessä. Tuommoinen omakotitalo kaiken kaikkiaan, että se on niin kuin 4 kilowattia, että jos meillä on tässä nyt 2000 kilowattia, niin sitä vähän niin kuin, mitä se omakotitalo ehkä tarvitsee sitä paneelitehoa. Täällä Lemenellä homma on hoidettu niin, että jos nuo aurinkopaneelit ei jostain syystä pelitä, niin sen jälkeen on akut, jotka jeesaa 1,5 tuntia. Mutta jos ei sekään auta, sit aletaan lyödä näitä kaasumoottoreita päälle. Näitä on 5 kappaletta. Ja yksi kaasumoottori tuottaa sellaisen 1,5 megawattia sähköä ja toisen 1,5 megawattia lämpöä. Nämä on tullut hinnat alaskin vissiin. On tullut, ja siis nimenomaan teho nousee per yksikkö koko ajan. Kuinka paljon yhdestä paneelista saadaan, niin sen takia tarvitaan vähemmän niitä paneeleita ja kokonaisuushinta laskee. Mä yritän lukea sun huulet, kun toi hurisee sen verran. Mikä toi on toi hurina? Nimenomaan liittyy sitten tähän, eli kun se paneelista saadaan tuotettu ja muutettu se jännitetaso ja kokonaisuudessa, eli inverterista ajetaan tuohon muuntajaan ja siitä muuntajasta saadaan sit valmis tuote niin kuin kaapelipäähän ja loppuasiakkaan, mikä näkyy siellä pistorasiassa. Okei. Onks koskaan muuten tota orava mennyt muuntajaan? Täällä on siis 2 megawatin aurinkopaneelikenttä. Tai siis oikeastaan niitä on 2 kappaletta. Eli yhteensä tää tuottaa auringolla 4 megawattia. Paneeleista ei kuitenkaan tuu suoraa oikeeta jännitettä, niinpä se ajetaan muuntajaan ja muuntaja nostaa jännitteen verkkoon sopivaksi 20 kilovolttiin. Jos noi paneelit tuolla menee pois pelistä, niin täällä on 2 megawatin akut, jotka turvaa sähkön saannin 1,5 tunniksi. Se on täysin tasalaatusta, homma pelittää. Aika kova juttu, koska sit tuolla on vielä erikseen sellainen kaasusysteemi, minkä avulla pystytään pyörittämään, jos se homma ei tuu kuntoon. Kun tässä ID4:ssä on volkkari tehokkain akku, niin eikö tää periaatteessa sitten riittäisi? 39 autoa tarvittais, niin sit saadaan sama akkukapasiteetti. Tietysti jos mietitään sitä, kun näitä autoja on tulevaisuudessa tosi paljon, koko ajan niin kuin me nähdään tuossa liikenteessä, niin silloin se mahdollistaa nimenomaan se kaksisuuntaisen latauksen ja päästään hyödyntämään. Silloin kun ne autot esimerkiksi seisoo tai muuten ja ne ei ole liikenteessä. Molempiin suuntiin. Nimenomaan. Muistatko sä, mitä on se Nikketeen sanoi, että jos haluaa saada, on pakko antaa? Nimenomaan juuri. Vähän sama. Niin. Aurinkopaneeleista tulee sähköä epätasaisesti, koska yöt ja pilvet. Siksi on akusto. Koska akusto on nopea sekä antamaan että ottamaan vastaan, tällainen järjestelmä toimii hyvin kantaverkon taajuuden vakautusreservinä. Näin taajuus pysyy aina vakiona. Ja tästähän Toni turisee meille lisää. Eli tossa on nyt se, että välillä te annatte ja välillä te otatte.
Mutta selitä mulle nyt siis vielä se, että siis miksi? Miksi toimitte näin? Kokonaisuudessa on erittäin tärkeää, että se valtakunnan taajuus pysyy siellä sähköverkossa. Ja jos siellä rupeaa tulee liikaa sitä sähköenergiaa siinä verkkoon, niin me otetaan sitä taas vastaan, jos se on vajaa, eli se taajuus lähtee laskemaan, niin silloin sitten taas me syötetään sitä. Ja tässä on huomaa hyvin, mikä ero on päivillä. Siis tää päivä versus tää päivä, niin näissähän on iso ero näissä käyrissä. Joo, näkyy tosi hyvin, että vaikka siellä on käynyt piikki, mutta tuolta on varmasti tullut joku pieni saderintama, mutta silti pientä tehoa tulee koko ajan. Tää on ihan julkinen sivu siis. Fingridin sivu, mikä näkyy, niin täällähän näkyy hyvin, että ydinvoimalla tuotetaan tää 2007, eli se on ihan tasastuotanto, se tiedetään niin lähtökohtaisesti. Tai jos siinä tulee muutoksia, niin ilmoittaa se paljon. Sitten on tää keltainen osa tuolla välillä, niin se on sitten taas aurinkoenergiatuotantoa. Auringolla tuotettavaa sähköä on, se on 256 megawattia. Joo, Fingridin hienosti antaa nämä palvelut kokonaisuudessaan ja päivittää tätä tietoa, että kuka tahansa voi käydä katsoa se. Ja vähän katsoa sitten itsekin sitä sähkönkulutusta ja miettiä omaa käyttäytymistä, koska tämä on nyt se, minkä mukaan se ennustellaan. Kyllä, joo. No oli paha paikka. En uskonut, että Suomessakin toimii tällainen, mutta näin mä toimii. Jotenkin on sellainen olo, että taas mennään. Niin, että mennään. Vitsi, Akilla on ollut aika rankkaa kuvauksia. Sitä on vähän jekutettu ja se on joutunut hyppään laskuvarjosta lapioimaan kaikkea. Niin voisiko tää olla nyt sellainen paikka? Voitaisiin tehdä Akille joku semmoinen rentouttava homma, vähän semmoinen stressin poisto. Tuit oikeaan paikkaan. Nimittäin mä oon pitkään suunnitellut tämmöstä tosi näyttävää väriterapiakylpyä. Tää kuulostaa loistavaa. Mutta mä tarvin tähän kaikkeen 9 voltin jännitteen. Mä pystyn tän kyllä järjestämään sille erikoisella tavalla. Asia kunnossa. Loistavaa. Kun toi Aki on kumminkin ollut niin stresseissä, niin tekee hyvää sille tämmönen värikylpy. Sitten sähköä Henkalle. Nykyään käytetään aurinkopaneeleita, korkea tekninen luotettavuus, sopiva hinta. Aiemmin käytettiin tällaisia aurinkokeräinlaitoksia, jossa oli tällaisia peilejä ja turbiineja. Mulla nyt sattumalta löytyi takakontista tämmösiä ja katsotaan, että voitaisko näillä tehdä sähköä, mutta ei käytetä turbiinia, vaan käytetään tätä. Tämä on termosähköinen elementti, joka tekee pieniä määriä sähköä kehnolla hyötysuhteella lämpötilaerossa. Tämä on 10 wattin termosähköinen elementti. Tässä on 10 wattin aurinkopaneeli. Kumpi on kätevämpi? Silti tämmöiselle Degille on käyttösovellutuksia esimerkiksi avaruusteknologian puolella, koska sillä voidaan tehdä sähköä paikoissa, missä muut keinot ei oikein välttämättä toimisi. Ja aurinkokeräimet, joita esimerkiksi peilien kanssa käytetään, niin niiden hyötysuhde yleisesti ottaen on tuplat verrattuna tällaiseen aurinkopaneeliin. Eli aurinkokeräimet on itse asiassa monessa paikassa hyvin kiinnostavia. Suomessa muuten valmistetaan ehkäpä maailman parhaimmat aurinkokeräimet. Tässä voisi grillaa makkaraa. Taas on tämmönen kaunis maalaismaisema ja muutenkin lepposa kiva tunnelma, mikä parasta. Danne! Terve! Moro, kiva nähdä. Mitäs tänään? Tänään olisi vähän erilainen päivä. Onko? Ollut kaikkea jännää, sulla on jekutettu, mutta tässä on sulle kylppitakki. Tuolla on tommonen mahtava lepotuoli. Tonne vaan voit mennä vähän lökättelee. Siis ihan oikeesti? Joo, joo, ihan oikeesti. Kiitos. Yes. Joo, välipiirin jännite on riittävän. Ihan riittävän suuri. Henkka, toisitko sen napin? Janne! Onko sulla olutta siellä? Ihan kohta tulee. Ai tulee? Tosta tulee 9 volttia sisään, tosta lähtee aika iso jännite ulos. Mitähän meidän Aki tykkää meidän väripommeista? Orimattila on kaunis paikka. Se tulee nauttimaan tästä aivan mahtavasti. Tuleeko se olut kohta? 3, 2, 1... On väristä nautittu ja elämä on taas paljon parempaa. Akista tuli uusi mies. Mikä porso! Janne, musta tuntuu nyt siltä, että sä oot ainoa, joka tietää, mitä täällä tapahtuu.
Näitä voisi pikkasen käydä etukäteen läpi. Ihan... Salo. Matkapuhelimien ja telkkareiden mekka. Tai no oli joskus. Mut yllättävää on, ettei täällä jäädä tuleen makaamaan, vaan katsotaan vahvasti tulevaisuuteen. Aurinkopaneelitehdas Solar Finland. Tää on must-see-paikka kaikille aurinkopaneelifanaatikoille. Tää on string-juotuskone. Joo. Elikkä tällä laitteella me nyt sitten juotetaan näitä piikennoja yhteen. Voiko täällä se ottaa? Joo, ota vaan. Mikä tää siis on? Siis se on piitä. Piitä? Piitä, jota on sitten pinnotettu ja sitä myöten saatu tota noin, tähän aurinkokäyttöön. Joo. Tää on aika tämmöstä niinku ohutta matskua. Tää on tosi herkkää menemään rikki. Onko kallis juttu? On. Riippuen paneelin teholuokasta, mitä halutaan, niin aina tietty määrä kennoja yhteen stringiin. Valmis stringi lähtee sitten liukuhihnaa pitkin eteenpäin ja seuraaviin työvaiheisiin. Tästä se sähkö sitten tulee? Tästä se sitten loppupeleissä tulee. Me tehdään 375 wattista paneelia, niin siihen tulee 72 kappaletta näitä piikennoja. Yhden kennon teho on noin 5,5 wattia ja siitä ylöspäin. Onko sulla muuten silleen, että kun mulla on kuulakärkikynä, jos muuten kuulakärkikynän rupeaa nysväästä kädessä, mä saan sen yllättävän nopeasti sen nipukan siitä rikki. Taito, sekin on tietysti. Eikö sulla sitä vai? Ei, en oo törmännyt. Niin teettekö te tän kaiken täällä siis itse? Ei, kyllähän me käytetään ostettuja komponentteja. Joo. Ja sit sen jälkeen täällä, vitsi! Nyt me tehdään silleen, että mä en enää ota käteen tuolta. Sovitaan näin. Anteeksi. Eiköhän me löydetä siivousvälineet tuolta. Aurinkokenno toimii lopulta aika yksinkertaisesti. Piikennoon tuleva aurinko absorboi piihin, toiselta puolelta pukkaa negatiivista varausta ja toiselta positiivista. Ja kappas, siinä on sähköä. Paneelin kennoja laitetaan sitten vierekkäin ja tällä saadaan lisää virtaa. Ja tässä meikäläinen on lempipuuhassa. Täytyy sanoa, että tosi siistin näköistä niin kaikissa paikoissa. Tää on hygienistä hommaa, tää on tietenkin tarkkaa ja se puhtauspuoli on myöskin olennainen, mutta mitäs vilkkui nää? Mullahan on vähän sellainen, että aina vähän kuin pikkulapsella, pikkasen tekisi mieli rämpyttää. Siikatkaa nyt. Sieltä tulee uutta osaaja. Kotona aamupalalle pitäisi saada tollanen, että menee jääkaappiin, imukupilla jääkaappi auki, skannaa juusto, siirtää sen leivän päälle. Väitän, että tulossa on vielä sekin. Ja nyt me ollaan siis linjasto loppupäässä. Joo, nyt aletaan olla sitten ihan viimeisessä työvaiheessa. Tsekataan paneeli visuaalisesti, että siellä ei ole mitään epäpuhtauksia. Paneeli puhdistetaan, jonka jälkeen se jatkaa sitten matkansa tuonne meidän lopputestauslaitteeseen. Suomen Salossa näin näitä aurinkopaneeleita valmistetaan. Kiitos Mika. Ei mitään. Tämä oli opettavaista. Yhdessä tällaisessa pahvilaatikossa on 25 paneelia, joka tuottaa sellaisen reilu 9 kilowattia sähköä sinne kotitökseen. Tästä sitten ei muuta kuin asentaja hoitaa homma eteenpäin. Ja se en on mä. Moikka Aki! Nyt oli tarvetta tollaselle ID4 täyssähköautolle, joten nappasin lainaan. Et varmaan pahastu. Jätin sulle kuitenkin skuutin, jos vaikka haluat lähteä takaisin kohti Helsinkiä. Täyssähköajoneuvo tämäkin on, vaikka on vähän rampa. Akkua tässä ei nyt ole. Otin sen toiseen projektiin. Mut eipä hätää. Sulla lienee nyt sitten aurinkopaneelimeininki hanskassa. Terkuin kamusi Janne. Joulukortti tulossa, Janne. Janne siis jätti mulle tollasen potkulaudan, mut otti siitä akun pois, kun tartti johonkin.
Ajatus tässä varmaan oli sellainen, että mun pitäisi väkertää tämä paneeleilla toimivaksi. Ja sitähän mä tietty en osaa tehdä. Luoja kiitos. Harri ja Mika löytyi täältä sisältä. Nyt jätkät on sellainen tilanne, että mä oon pulassa. Mm-hmm. Te ymmärrätte näistä enemmän. Tehoa tarvittaisiin 400 wattia. Joo. Ja joku stringin VOC-jännitteen pitää olla sellaista 35-40 volttia. Joo, saadaan te. Eli mitä me nyt siis tehdään? Aletaan tekemään paneelia sulle. Meillä on paneelin taustalevy täällä. Taustalevyn päälle asennetaan. Onko se evakalvo? Tämä on evakalvo. Evakalvo on hyvä. Hyvä Aki. Siihen asennetaan nämä meidän kennostringit. Mä voin ottaa täältä. Eli aloitetaan täältä. Jos mä otan. Ja laitetaan nyt tähän kolme tähän paneeliin, mitä valmistetaan. Saadaan sun speksien vaatimat paneelit sitten. Elikkä nyt suoritetaan se bas-bar juotos. Niin tiedätkö, että jos mä tässä juottamisessa onnistun, niin mä juotan teille yhden oluen. Selvä. Nimittäin nyt mä voin sanoa, että jännittää. Tää on sovittu. Jostain läheltä kiinni ja... Susta tulee ammattilainen. No hei, jos on tällaiset opettajat. Jonne, mitä äijä? No mitäs tässä? Kaikki ihan okei. Kävin tuossa kaffella. Hieno homma. Hei, mulla on nyt nää aurinkopaneelit tässä. Okei. Onko sä saanut viritettynä siihen skuttiin? No en ole saanut viritettyä, enkä mä ymmärrä tästä yhtään mitään. Mä vikkaan, että se nauttii tästä jotenkin. Mä muistin vielä sellaisen jutun, että se peräkärry toimii paremmin, jos siinä on renkaat. Okei. Palataan pitkään. No tästä tulee sellainen 7 metriä. 7 metriä? Älä nyt hei. Se on siis kokeellinen projekti. Tää toimii todennäköisesti ihan hyvin. Näin. Joo. Jos mun teknisen työn opettaja katsoo tätä, niin hän ei uskoisi tätä näkevänsä. Mähän tein linnunpönttöä yhden lukuvuoden. Toi näyttää ihan hyvältä. Ikävä kyllä, mä en vaan koskaan sanonut sitä valmiiksi. Tosta näkyy hyvin. Välipiirin jännite, virta, teho ja energia. Eli itse asiassa, sit kun sä oot Helsingissä, niin sit sä voit kans katsoa täältä, että kuinka monta wattituntia meni energiaa. Sit kun sä oot Helsingissä, sanotaan näin, että tässä on aika monta mutkaa vielä. Tai just nimenomaan toivottavasti ei hirveän monta mutkaa. No, mutkat on vähän huonoja, tässä on niin pitkä tää kääntösäde, mutta tää on valmis. Etkö sä lähde mihinkään? Mä lähden tästä, mä lähden tolla, niin nähdään myöhemmin. Virrat päälle vaan ja kaasua, anna mennä! Helsinki, here I come! Jätkät hei! Tyyli ennen kaikkea! Paljon tästä on vielä? 60! Tsemppiä hei! Kaurapuuro lisää! Minä tarjoan! Home sweet home! Olihan reissu! Aika positiivinen ylläri tää Suomenkin aurinkoenergiahomma. En olisi uskonut, että Suomessa tehdään paneeleita tai että niillä voi tehdä sähköä ihan tollasessa voimalakokoluokassa. Mä voisin kyllä pikkuhiljaa vaihtaa tän häkkyrän siihen autoon. Missäköhän se Janne nyt?